resto me la leva, quindi. Tanta cosa nel menti. Ma la temo, pa. Come per tutto il talone. Iltä ainakin. Mukavakin määrä. Jep. Ja laavaakin on. Ei tää oo se. Niin. Ollaan jo. Nyt sitten on niinkin palannut. Täälläpä tollu on heti. Löit minua. Ja saitte porkkan. Uskon, että täällä ei oo enää ne meidän omaisuuksia. Onko me pakko mennä sinne, minä en kuolla? Ja siellä on Endermani. Tätä ole. Männi. Mä mennäisin täältä. Parkour. Get wrecked. Zombi. Osuunko tuo zombi? Ohi. Toinen yritys. Osu ja palo. Mulla ei oo sitten soihtuja. Mulla on. Mä pysyn sun perässä. Mä teen tähän tämmösen käytöstä, päästään pois. Häh? Teen tommosen polun tosta, että päästään joskus pois. Ha? Tää kiertää. Näyttävästi. Mun nilkka rusahti, mutta se palautui. Nähtävästi löydettiin ainakin takas. Ura! Kipeä. Ei ole monta kuin yksi. Toisin sinne.
pikkuisen pätki, mutta antaa pätki. Mistä mua? Lapsia siinä on se itkusipä. Ihme, kun en saanut damakee tosta. Sori, osuin suuhun. Ihme, kun nyt ei oo luola hämähäkkejä. Aja, se on yksi Advanced Warfarein pelaaja. Justi joo. Sori vaan, emme olla pelaamassa sitä enää. Ainakaan tältä päivältä. Pailaanpa tälläin. Mennäkö pois täältä vai? Punakive. Lisää punakiveä. Äläkätti mä lähden tää oikotien, koska kun mä teen sitten käsin. Yhä lisää. Ei mulla oo rautahakkua.
päästä, koska toi oli tänne muun halvoin. Onkohan mä ees on menossa oikeaan suuntaan? En mä tiedä. Vähän tuntuu siltä, että ei. Joo, en. En oo menossa. Harhailen nyt sun luolas. Missä sä oot? Sama kysymys, missä sä oot? Mä päätin sitä jo pois. Ja kun hakee. Paskapeli. Aina eksyksissä. Nyt sinä päärää tuuttaa. Niin tais. Arvelin. Sieltähän tulee. Niin väärää suuntaan he äijä. Tiedän jo. Oikein tarkistaa, että onks mä mukana. Joo. Ei oo mikään olympiaa juoksu. Vain tutkia paikkoja.